Terve, siinä on mun tuleva tatska. Pitäis käydä ottaa käteen jossain vaiheessa. Hei, hyvää tiistaita. Tuli just himaan duunista. Kello on 4:30. Joo. Duunasi itselleni vähän kahvia ja silleen. Tiistain fiilikset. Mulla oli oikeesti tarkoitus, mulla oli koko päivä niinku mielessä, että mä tekisin video, missä mä puhuisin oikeesti jostain asiasta. Mutta nyt kun mä tulin himaa ja rupesin miettimään, että mitäs mä aloitan sen, niin eihän siitä mitään tullut, koska ne fiilikset oli hävinnyt ja ne hyvät argumentit, mitä mä olisin voinut sanoa, niin ne on nyt hävinnyt. Mutta mä lupaan tehdä sen jossain vaiheessa, niin saadaan jotain semmoista niinku, ehkä vähän filosofistakin ajattelua tänne. Tiistai. Ei mikään ihan perustiistai. Siinä mielessä, että huomenna tai ensi yönä Radio Rockissa tai Radio Rockilla on keskiyön ensisoittona, vittu se on vaikea sanoa, keskiyön ensisoittona Staminan uusin levy, ja mä venailen sitä ihan innoissani, koska Stamina on hyvä, ja viimeisin albumi, viimeinen Atlantis, jos joku tietää on kuunnellut, oli ihan törkeen hyvä, ja on High Hopes, ton levy suhteen. Kaksi biisiä mä oon kuullut. Yksi on soinut Radio Rockilla, joku ehkä kuullutkin sen. Se on siinä Rautaa vai Roskaa -äänestyksessä. Sitten toinen biisi, jonka nimeä mä en muista, tai no se toinen, mikä nyt on soinut Rockilla, on Valtiaan uudet vaateet. Se on aika tykki. Löytyy myös Tubesta, Sakaran kanavalta. Sitten se toinen biisi, mikä nimeä mä en muista, niin tuli Yle X:ltä aamulla tänään. Spottasin sen. Ja kuulosti aika mielenkiintoiselta. Että jos on yhtään Stamina-faneja, niin toivottavasti, että käytte hankkia sen uuden levy. Tulee huomenna myyntiin. Se olisi tarkoitus käydä hakemaan. Ja mä oon kyllä innoissani siitä. Jotain jännittävää, koska saa venailla jotain siistiä. Ja vaikka onkin vaan kyseessä levy, niin silti se on semmoinen, mitä venailee. Ja se on semmoinen, että sitä ei nyt saa. Että sitä on pakko venata. Ja sit varsinkin, kun yöllä pääsee kuulemaan sen koko levyn, niin, ja on valmis valvoa sen takia, niin se on semmoista pientä jännyyttä tähän perinteiseen tylsään arkeen. Joo, eilen maanantaina oli törkeen siisti sää, aurinko paistoi, oli ensimmäistä kertaa semmoinen tosi hyvä fiilis. Se laittaa aurinkolasit päähän ja mun mielestä mikään ei ole siistimpää kuin se, että oikeasti niinku tavallaan semmoisia keväisiä merkkejä tulee, vaikka nyt onkin ihan helvetin kylmä edelleen, mutta ainakin jotain sinne päin, kovaan yritys. Ja ei siinä mitään, hyvin on talviset maisemat edelleen, mutta lämmin, siis oikeasti lämmin verrattuna niihin viikonlopun törkeisiin pakkasiin. Nyt ne taas tietysti lupas tänne, että pakastuisi vähän lisää. Ei yhtään jees, mutta sen näkee sitten, mitä oikeasti tulee tapahtumaan. Ja ei siinä mitään. Onneksi mä en tee töitä ulkona, niin kaikki on ihan hyvin. Mutta en mä kyllä missään toimistossakaan istu, että mä joudun kykäämään ulkona hyvin paljon. Et sinänsä se vähän vaikuttaa mun elämään, mutta kai tää tästä. Ei siinä mitään. Mä luulen, että mä salen palailen vielä yöllä. Mä oon niin fiiliksissä ja jälkimainingeissa siitä levystä. Ehkä saattaa olla, että se avaa mun runosuoneni ja jotain. Jos ei, niin varmaan sit siinä videossa, joka mun oli tarkoitus nyt puhua, tai siis mistä oli tarkoitus puhua, oli liittyy ihan kohteliaisuuteen ja yleisiin käytöstapoihin. Ja perustuu omakohtaisiin kokemuksiin. Ja se on semmoinen ihan perusaihe, mistä mulla olikin vähän sanottavaa, mutta eipä ole enää. Katsotaan, palaillaan. Voisin pelata Minecraftia. Mä asensin se eilen ja mulla ei vittu mitään hajua, mitä siinä pitää tehdä. Kattonut pari tutoriaalia, kuollut varmaan 70 kertaa. Eli mä oon droppannut mun vaivalla ansaitut kamat ja vaivalla valmistetut kamat ympäri mun maailmaa. Ei kai siinä. Hei. Chiikaillaan ja siikaillaan taas. Nyt mä en sano palata astiolle, vaikka mä sanoin just. Ei kai siinä. Moro.